Lähdettiin tosiaan pääsiäisajelulle, eli eilen oli Pohjanmaalla tämä trullipäivä ja oltiin vähän reissussa sitten illalla sen verran, että tehtiin ihan pieni lenkki ja aurinko kyllä paistoi, mutta oli todella kylmä, niin sitten vähän seuraaltiin tämän päivän lämpötiloja, että olisi lämpimämpää ja harmaata nyt on, mutta päätettiin lähteä kumminkin, että mulla on nyt tällä hetkellä, odotas nyt, 3 paitaa päällä. Alimmainen on sellainen perinteinen mummopaita, eli laamapaita, jota voi suositella kaikille. Ja sen päällä sitten on semmonen tekninen paita, joku mikäli hiihtopaita. Ja sitten on vielä semmoista merinovilla hommaa. Ja sitten Koretex-takki, niin justihin tarkenoo, että sellaista. Sitten harjoiteltiin vähän reittien tekemistä, käytettiin Google Mapsia ja sinne suunniteltiin vähän, mihin päin lähettäisiin. Yritetään saada semmoinen 250 kilometriä ajettua. Kokeillaan vaan, että kuinka näillä keleillä tarkenee. No ensin katsottiin reittiä tuonne Vaasan suuntaan ja Pietarsaareen. Ja siellä on semmoinen moottoripyöräkartas tossakin mainittu. Kuinka monen sillan tie se nyt oli sitten? Oliko se nyt 7 sillan? Ai meneekö taas väärin? No, jotakin sinne päin. Sanoit, että 7 sillan reitti. No kuitenkin monta siltaa. Sitten onneksi hoksattiin katsoa säätiedotustakin, niin siellä päin sataa. Ja nyt sitten lähdettiin ajelemaan Lapualle ja Kuortaneelle päin. Ja ajellaan sitten niin pitkästi, kun tarkenee tai sade tulee vastaan. Siellä päin ei pitäisi sataa kyllä. Joo, ainakin vähän niin kuin näyttää, että kirkastuu tuolla oikealla, että sinne nyt sitten suunta. Mutta on meillä se reitti sillä lailla suunniteltu, että jos tullut aivan pääsemätön ja totaalinen kylmyys, niin sitten käännetään nouka kotia päin, että ei nyt mitään hullun kiiltosilmissä meinata ajaa, vaan rennosti pyhäpäivää viettää ja hakee vähän ajotuntumaa. Ja tosiaan, että pikkasen pidempi retki, jos pystytään tekemään hänestä. Meillä on termaris vähän kuumaa vettä ja kahvinpuruja, niin saadaan siitä sitten lämmitystä. Nyt korona-aikana Etelä-Pohjanmaan alueella ravintolat näyttää olevan auki. Mutta sitten jos mennään maakuntarajan ulkopuolelle, niin heti taidetaan joutua syömään omia eväitä. Joo, niin on. Täällä on nyt tällä hetkellä hyvä tilanne, mutta aika lailla taitaa joka paikassa olla veitsen terällä, että äkkiä voi muuttuakin. Okei, nyt saavuttiin Lapuan Tiistenjoelle ja tämä on kyllä hauska tällainen aika elinvoimaisen näköinen kylä. Täällä on oma kirkko ja sitten on tietysti kuuluisa tanssilava Luhurikallava. Tää on vähän niinku tällainen oma maailmansa. Täällä näkyy muuten olevan, onko täällä poppaankkikin. Näyttää se olevan 8 astetta lämmintä. Juko lauta, tämähän on kesä. Kato nyt. Tuolla pankin siinä se on. Joo. Mä en kyllä ihan usko, mutta kaikki täytyy. Joo, ei mahda pitää paikkansa sen verran. Tuntuu kylmältä, mutta. Joo, mutta poppaankki on. Nyt nähdään tuo kellonaika, kun aina lähdetään niin reissu, että kumpikaan musta katsoa kelloa. Sitten kun ollaan ajettu joku puoli tuntia, niin paljonkohan se oli, kun lähdettiin. Mutta oletettavasti me ollaan ajettu joku puoli tuntia. Olisiko näin? Vähän reilu. Reilukin. Joo. 40 minuuttia. Joo. Jotakin semmoista. Niin. Matka jatkuu. No niin, nyt saavutaan tänne Kuortaneen urheiluopus. Täällähän on autoja, lomalaisia vaikka ja kuinka. Ajetaanko komiasti porraspäähän? Ajetaan vaan. Mitäs täällä, mitä? Onkohan täällä jotakin treenileiriä, kun täällä nuorisoa menee pussukoosten kanssa? Kiinteistölle ajo. Ei sitten sinne ei sinne saa. Joo, käännytään tosta ympäri. Kyllä tuulee. Kyllä tuuloo. Aika pirskatisti tuuloo.
Täällähän voisi olla mulle tuulitankki. Herkkat, niin ei se ole auki varmaan. En tiedä. Kyllä on ainakin johonkin päin menee tuosta. Tässä on heti kuule paikka. Joo, mä ajattelin, että olis menty heti tonne... Heti. Olis menty tonne perä... parkkiin, niin saatu siellä sitten rauhassa. Niin, no joo. Tää näkö, voidaan mennä. Ollaan tässä. Noin, nyt puhutaan taas vähän päälle. Meidän tekniikka petti, tai teknikot petti, ja toi ääni ei tullut videolle, niin jutellaan tässä nyt sitten samalla, kun editoidaan videoa ja katsotaan tätä. Sujuu se näinkin. Aina voi sitten parantaa näin jälkikäteen, ainakin omasta mielestä. Okei, nyt sitten suunnataan takaisin tuonne Route 66:lle. Tuossa naurettiinkin, että tämä on tämmöinen köyhän miehen ja naisen versio tästä kuuluisasta ajoreitistä. Joo, kun ei Amerikkaan päästä ajamaan Route 66, niin ajetaan sitten täällä Pohjanmaalla. Joo, ja näin jälkikäteen tuli sekin tarkistettua, että se lähtee Orivedeltä ja päätyy Lapualle, ja mittaa on tällä 180 kilometriä, että sen voi ajaa näinkin ja elvistellä sitten netissä, että olen ajanut 66 reiti. Joo, joskus voitaisiin tehdä videokin tästä. Niinpä, joo. Ajetaan 66 läpi. Kyllä. Okei, no tässä sitä on sitä Route 66, ja ajellaan tästä nyt sitten Peräseinäjoelle päin, ja tuossa vilu meinasi tulla sen verran, toi lämmitteleminen auttoi pikkusen, mutta käydään sitten seuraava pysähys tuolla mummolassa, Helin puolen mummolassa, ja jos saataisiin siellä kahvia ja vähän lämmikettä. Joo, varmasti saadaan, että ei yleensä nälkää ole tarvinnut siellä kärsiä. No ei, ei ole tarvinnut. Sitten katsotaan, miten siitä jatketaan eteenpäin. Joo, ei suunnitella liikaa, katsotaan. Niin, käytiin siinä mumman työnä kahvilla, ja täytyy sanoa, että mitä mumman työtä ei löydy, niin sitä ei tarvita. Eli mä sain siltä nyt sen sellaisen ohkaisen tuulitakin. Niin, nyt on mukava jatkaa reittua. No, muutenkin vähän keli lämpesi, aurinko rupesi paistamaan. Tässä nyt taas näkyy näitä lunta. Täällä on enemmän mitä Ylistaros. Aivan hanget, korkeat nietokset vielä. Kyllä. Ja kyllä jämerästi se lumikin vaikuttaa sitten tähän, totta kai vaikuttaa. Kun on se kylmän tunne sitten. No, nyt ruvetaan tinkimään vähän matkan pituudesta ja ajellaan Seinäjokea kohti. Varmaan joku... Mitähän meillä nyt lyhenee lenkki? 40 kilometriä. Joo. Mä oon sitä luokkaa. Kuitenkin semmonen pari sataa kilometriä saadaan ajelua. Ja... Ei tää tunnu mitenkään pahalta, eikä siis koko aikana oo tuntunut. Ei joo. Mut hyvin kestää talven jälkeen, vaikka nyt ollaan ajettu sellaista, olisiko pisilenkki 80 kilsaa, niin ihan kärsii. Että ei ota mihinkään selkään käsihin takapuoleen, mutta tosiaan tuo kylmyys on ainut vähän. Ja pikkasen haistas, mutta nyt on tuon tuulitakin kanssa parempi tilanne. Joo. Ja tuulee tosi raakasti, että joo. Meinaa oikein heilutella pyörää, mutta oikein mukavaa pitkästä aikaa tämmöistä lenkkiä. Kyllä sellaista harjaannusta ja... Ja kivasti osuu nuo pysähtymispaikatkin, että ei ole tullut niin pitkää siivua sitten yhtä soittoa, että on saanut vähän lämmitellä. Tässä piti taas pistää kamera vähäksi aikaa päälle. Niin hieno auringonpaiste ja lakiaa peltomaisemaa. Ja... Motoristia tulee vastaan, tai mikä skootteri se tuo oli, mutta... Joo, oliko tuo nyt eka vai? Yksi nähtiin siellä Kuortaneen johonain huoltoaseman pihassa. Joo. Okei, reissu tuli tehtyä ja
Mitäs meillä tuli mittariin? No liki se 200. Kosta vaille 200 kilometriä? Joo. Ihan ok matka kyllä, että mä kärsin vähän kylmästä, mä oon tosiaan huonompi tarkenemahan, mutta sitten sain vähän lisävarustusta äiteeltä, niin pärjäs loppumatka, ja kyllä tässä nyt kelikin vähän lämpeni, ja nyt vielä koukattiin tässä Ylistaron kylän raitille, että kylän kautta niin sanotusti, ja tässä nyt vähän näkyy tätä hienoa Tyrönjoki-maisemaa tästä myllyn rannalta. Vähän reissulla tuoksahti nuo eiliset kokon polttamiset, että oli aivan kiva fiilis, kun sieltä täältä tuli savuhajua. Eli kyllä ihmiset on valkiota ja kokkoja polttanut, että pääsiäistä on vietetty. Jep, semmonen pääsiäisajelu tuli tänä pääsiäisenä tehtyä. Tässä on taas rupeaa höpöttämään ihan mitä sattuu, mutta ei kai se nyt haittaa. Ei se haittaa, sehän kuuluu meille. Joo. Vielä tässä näiden pikkusiltojen yli kotia päin. Joo, nyt näitä semmosia kelejä tulevan nyt seuraava 2 viikkoa, niin moottoripyörät saa olla katoksessa. Et ihan sillä lailla sopivasti ajoitettu tämä reissu, että no se voi olla kyllä, ettei luonto anna periksi, pakko lähteä välillä, jos vaan yhtään tulee kelejä. Joo, kyllä se polttaa nilujaa nyt maantielle tämä meidän touhu, että intoa kyllä riittää ja harva se päivä suunnitellaan jotakin reittiä, mitä kesällä ajetaan. Ja se voi olla, että kesä jää vähän lyhkäiseksi näille meidän reitille, että yritetään venyttää sitten kesää sinne mahdollisimman pitkälle ja ajoreittiä, että saa taas kaikki haaveet toteuttaa. Ja nyt jos tuossa oikein on surkeita keliä eikä päästä moottoripyöräilemään, niin voitais harjoitella tuota kuvaamista ja vähän näyttää moottoripyöriä ja nyt näitä kypärää puhelin kameravirityksiä, minkälaisilla jutellaan ja tämmöistä teknistä juttua. No. Okei, mutta lopetellaan tältä päivää. Rupeaa pian koto häämöttämään ja katsotaan sitten taas mitä keksitään. Että aika vähällä käsikirjoituksella nämä meidän reissut tapahtuu ja mutta ehkä se on sitten meidän tyyliä, ettei liikaa suunnitella. Ja sitäkin sitten voidaan harjoitella tuossa kesää myöten ja sitten kun päästään ajamaan vähän jotakin pitempiä reissuja, niin sinne käsikirjoituksiakin. Kyllä. Ei kaikki ole ihan samanlaista höpöttelyä, että saisi jotain vähän välillä. Ehkä voisi jotakin paikkojakin miettiä, että olisi sitten jotakin nähtävääkin siinä ja vähän selvitettäisiin niistä kohteista jotain, että tulisi tämmöinen turistinäkökulmakin vielä lisäksi. Jep. Mutta nyt tältä kertaa sanotaan taas heivat. Joo. Moi moi. Moi moi. Täällä on kyllä niin paljon romua, että kehtaako tämmöistä näyttää. Mitä väliä.